No nyt päästään liikkeelle. No, kuinka niin... monta kertaa olet ollut niin sanotusti oman autosi kyydissä? Mä olen tämän kyydissä kerran ollut matkalla lentokentälle. Okei. Okay. Joo. Joo. No niin, joo, niin joo. Se ei ole ihan ainutkertainen kokemus. Ei, tämä on vissiin toinen kerta. Joo. Täällä on ihan hyvä istua. Joo, täällä kyllä, joo. Joo. Varsin miellyttävä istua, että kun on niinku tilaa joka suuntaan. Just ja miellyttävä istuin. Niin. Mikäs tässä, tämä on 3-litrainen 6-sylinterinen diesel. Joo. Paljonko tässä on tehoa? Onko 258 vai 3? Tämä on muistaakseni 190 kilowattinen. 190, eli silloin se on silloin se on joku noin 260, joo, 260 jotain joo, semmoista. Joo. Kyllä se riittää tämän auton liikuttavalla mainiosta. Ja tämä on verrattain taloudellinen, että tämän auton keskikulutus on nyt 6,3 litraa se sadalla. Se on uskomatonta. Joo. Minkä kokoinen auto ja minkä painoinen auto. Joo, niin tämä kuitenkin painaa liikin 2 tonnia joo. Ja tulee tätä nurkkaa joakin. Niin, just se, että kun sitä on huomioon sitä niin kuin hidastaa joo. Joo, se kyllä ihan käsittämätöntä siis suorastaan. Joo. Ja sitten kun dieseliä parjataan ja kumminkin se on energia tihein polttoaine ja sitten kun se on Euro 6 ja AdBlue se on mukana. Se on puhdas. Niin, tosi puhdas. Just näin. Just se on näin. Se on niin sääli, että semmoiset mediat kirjoittaa ja semmoiset toimittajat kirjoittaa, jotka ei oikeasti tiedä. Olen täysin samaa mieltä. Niin dieselin täysin poissuljetus vaihtoehdossa, vaikka se on itse asiassa varsin järkevä, kun mennään niin kuin puhtaalla Euro 6 dieselin. On äärettömän puhdas, taloudellinen ja kun tähän käyttöön on ainut viisas vaihtoehto. Joo, juuri näin. Ihan koska jonkun verran on tullut näitä lataushybrideitäkin, mutta sitä pitäisi pitää liekassa koko ajan. Joo. Ja tulee myöskin vastaan se, että ne akut on yleensä takakontissa. Joo, vievät tilaa ja sitten näin. Myös se lataus. Siis harvassa lataushybridissä, en tiedä onko yhtään, niin on pikalatausta. Joka tarkoittaa sitä, ei. Että sitä pientä noin 50 kilometriä varten niin pitää 2-3 tuntia ladata. Just niin näin. Ei siinä ole mitään järkeä. Ei siinä ole mitään järkeä. Ei, se on ihan mahdoton yhtälö. Kyllä. Yksityiskäytössä se on tosi hyvä taas, että semmoinen, joka ajaa työmatkaa joo, niin kuin noin vaikka 50 minuuttia päivässä, niin luultavasti pääsee niin kuin yhdellä latauksella. Kyllä, ja silloin siinä on ideaa. Silloin on idea, joo, just näin. Joo, niin sen verran jäi kesken joo, kun oli tämä kamera-episodi, niin miten sulla tämä prosessi tämän auton kanssa, että oliko se niin, että sä itse tämän löysit vai oliko mä se? Mä löysin itse ja tutun kauppiaan kanssa. Okei, okay, eli ihan kotimainen auto. Suomesta ostettu, kyllä. Että ei mitään tuontiautojuttua, vaikka niitä on paljon. Niitä on paljon ja hyviä autoja ja sille tänä päivänä on mitään merkitystä. Ei. Joo, se on just näin. Saattaa olla parempiakin tietysti. Just näin. Kunhan on vaan ne kilometrit ja mittarit on kunnossa. Joo, ja oikeastaan oleellista, että sen ajoneuvon huoltohistoria on, just se. On asianmukainen. Se on juuri näin. Se ratkaisee. Että, joo. Että, totta kai sillä käytöllä on yleisesti ja sen usein kyllä käytössä on suomaitos on ollut huonolla ylläpidolla. Näkee, että, kyllä. On vähän pyyhkiä irti jostain. Tai, just näin. Ja vähän jälkeä siellä täällä joo, tuolla. Joo. Kulmaa ja nuhjaisuutta. Joo, just näin, niin sitten tietää, että tämä ei ole se juttu kyllä, mihin kannattaa sekaantua. Että löytyy varmasti jotain siistimpääkin. Just näin. Joo. Juuri näin. Joo, kyllä tämä miellyttävästi tasaisesti menee. Jotenkin toi tuommoinen vaihteisto ja moottorin yhteispeli, niin se on kyllä hyvin korkeatasoinen, että siellä ei ole minkälaisia katkoksia missään. Ei mitään, se toimii joo. Täysin huomaamatta ja tuo ZF8 vaihteinen on hieno laatikko. On erittäin väittäisin, että markkinoiden paras on. Automaattivaihteisto. Mä oon samaa mieltä ja varsinkin silloin, kun se on viritetty oikein, joo. Koska mä oon myös ajanut semmoisia autoja, joissa se ei ole viritetty oikein, niin siellä on ollut sit vähän sellaista joo, niin joo. Äkkivöyryyttä joo. tai vaihdot on tuntunut tai muuta, mutta kyllä BMW joo. Osaa sen pelin. Osaa. Niin todella... Näissä ainakin molemmissa autoissa niin toimii täysin saumattomasti kuljettajan ajatusten kanssa. Joo, kyllä. Tuohon vielä täytyy tuohon kulutuksen palata sikäli, että siis todella vielä ajatellaan, että tämä on siis suora kutonen joo. Kone. Joo. Ja tuommoista kulutuslukemaa ja tämä kokoinen auto, niin on se uskomaton. On. Kerta et se on sen 3-4 desiä enemmän vie kuin se 2-litrainen diiseli vitosessa. Että se on niinku tosi vähän. Se on todella se on vähän. 4-litrinen kone, 6-litrinen ja näin. Ja sitten kun parjataan myös 6-litristä, mutta kyllä joo. Se 6-litrinenkin saadaan mennä taloudellisesti, kun osataan tehdä. Saadaan. Ja nämä myös molemmat autot on nelivetoja. Niin, se on kanssa joo, se on hyvä huomata. Toki tietysti se on älykäs neliveto, että se sitten tuo voimaa taakse tarvittaessa, kyllä. Ettei suinkaan kyllä. Koko ajan, mutta se on kumminkin, anteeksi, eteen, joo. Tässä tapauksessa on vetopohjainen, mutta, joo, kyllä. Mutta silti niin, neliveto, että kyllä se aina sitten joo. Tavallaan vähän
kulutusta lisää. Kyllä. Se kumminkin on aina välillä se veto myös. Joo, joo, mutta se neliveto on taas aivan pätevä täällä, kun pyörii omakotitalojen pihoissa. Ja no nyt ei meillä ole talvea näkynyt vielä, mutta jos joskus tulee, niin joo, helpottaa operoimista tuommoisissa paikoissa. Kyllä. Jos. Se ei ole mielekkään tilanne jäädä jumiasiakkaan pihaan. Ei, joo, joo, se on vähän ankeet. Joo, mulla oli tuossa yksi yö oli semmoinen kyyti tuonne Yliskylään, niin asiakas sanoi, kun oli just sitten tullut vähän sitä puolta ja oli liukasta, että hän ei ole niin nelivetosalkaa päässyt tuolta heidän niin alhaalta, että mä voisin jätä tähän päälle. Okei, okay, sopii. Ihan hyvä. Joo, joo. Ei viittynyt sitten ottaa riskiä. Joo, eikä se on niin kuin hulluutta ajaa itsensä ehdoin tahdoin vaikeaseen paikkaan, että senkin voi aina asiakkaalle sanoa, että on kaikkien etu, että emme mene tuohon paikkaan. Just näin, just näin. Mä ajan tästä, kun mä ajan asun tuossa Tontunmäessä, niin tiedän, okay, tässä on terävät nää, niin kokeillaan vain, miten ilmajousitus toimii. Joo. Joo, kyllä se vähän pehmittää. Ei hirveästi kyllä niinku huomaa. Toi on nyt mitään teräväreuna, nämä kaikki sellaisia. Että. Joo, näet kyllä hidastetöyssyjä on joka paikka täynnä nykyään. Oh. Ja yöllä sitten joskus ne on hankalia, kun ei yhtään näe. Että toki tietysti kun ajaa tällaisella alueella, niin ei voi ajaa muutenkaan lujaa. Ei. Eikä pidäkään, mutta silti siis, että vaikka ajat niin normaali nopeutta nopeusrajoitusten mukaan, jos et huomaa yhtään, niin kyllä se kameran tilanne se on. Muutaman niin kerran on näin käynyt, että on tullut vähän puskista. Joo, ja eikä nopeut ihan normi 3-40 nopeutta jollain pientaloalueella. Joo. Jotkut niistä on vaan niitä teräviä, niin niistä teräviä ei voi mennä kuin kävelyvauhtia yli. Joo, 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 ja se on ainakin kun mä haluan auton, niin pitää niin kuin hyvässä kunnossa ja huolla ja pidän ne kunnossa. Niin kuin varmaan uskon, että oot itse kanssa. Kyllä. Se automiestä kuulee ottaa kupoliin se, että vetää johonkin tuommoiseen töyssyyn liian ottaa lujaan. Todella, ottaa todella. Kyllä. Ja siitä mä oon ylpeä, että mä en oo kummankaan auton vanteita vielä rouhinut mihinkään kadun reunaan. Joo, se on kans semmonen, osoittaa sen, että vähän tarkemmin katsoo sitten. Ah, joo. Tässä oli tämmönen näin vähän pidempi juttu. Erikois. Joo, just. Hän antaa tilaa. No niin, hän oli ystävällinen. Joo. Ai että tää on kiva tää kutosen ääni. Niin se on, ei tää radio tarvitse. Joo, ei tarvitse, joo, voi vaan nauttia tosta. Joo. Kyllä. Joo, se kun sitä ei niinku nelisynetilissä ei vaan oo sitä niinku ääni. Ei ole, ei ole. Joo, kyllä tällaisella ihan vois keikkaa heittää, että on tämän sen verran miellyttävää. Kyllä. Asiakkaat kovasti tykkää. Joo, myöskin sellaiset asiakkaat, jotka eivät ole tienneet, millainen auto tulee. Niin, aivan, ovat joo. Hyvin joo. Vaikuttuneita. On varmasti, ja joo. Joku on kysynytkin, että onko tämä kauhean kallis kyyti? Mä, että kyllä tämä ajetaan nyt ihan mittarilla. Että just ihan normaali. Ihan on Kajonin hinta, joka on yötä päivää arkena ja viikonloppuna sama. Joo. Se on, onko se niin, että se on niinku 5.90 on lähtö? Joo. Ja sitten on sekä minuuttiveloitus että kilometriveloitus. Just näin, kyllä. Joo, joo, kyllä. Eli sama käytännössä kuin taksi Helsingin. Juuri näin. Ainoa mikä, niin ei ole nousevaa hintaa sitten ikään kuin virkaajan ulkopuolella tai viikonloppuna. Niin heillä on se. Heillä on. Että tuossa ollaan tehty seurattu ja tehty tutkimusta, niin monessa kohtaa Kajon on edullisin vaihtoehto. Joo, niin just. Ja tuleeko se sitten niin kuin pidemmässä kyydissä vai just niin kuin tämmöisenä niin kuin tavallaan päiväajan ulkopuolella vai ihan yleisesti? Yleisesti ottaa, mutta mitä pidempi se kyyti on, niin sitä edullisempi. Joo, se on verrattuna muihin toimijoihin. Joo, okei. Okay. Varmaankaan tarkoitus ei ole olla halpa ja hyvä ja aina kohtaa. Ei ne oikein kohtaa. Että tehdystä työstä pitää saada asianmukainen korvaus ja korvauksen pitää olla suhteutettuna työn laatuun. Kyllä. Mitenkään muuten omistaja, yrittäjä Jorma on päivittäisessä toiminnassa mukana. Mä oon ymmärtänyt hyvinkin paljon niin Kajonin niin toiminnassa mukana edelleen, että ei hän ole mitenkään niin vetäyty. Ei hän ole eläkekypsä millään tavalla. Ei, me tavattiin ja tehtiinkin haastattelua. Joo, ja silloin tällöin järjestelmässä näkee, kun katsoo mitä autoja liikenteessä, niin herra Palomäkikin näyttää olevan välillä ajossa. Viemässä meidän köyhien yrittäjien töitä. Niin just, joo, tärkeetä. Kyllä. Kyllä, joo, eikö se on silloin kun tavattiin ja juteltiin ja tehtiin haastattelu, niin hän sanoi, että kyllä hän haluaa niin koko ajan pysyä niin siinä, kyllä. Että tietää, että mitä tapahtuu kyllä, kentällä. Kyllä. Että kyllä. Se on niin
parempi kaikille, joo, että hän myös, joo, tietää sen. Ja se mikä vielä tuohon Kajoniin, niin Kajonillahan on myös pikkubusseja ja busseja. Et mä oon itse käynyt muutamia kertoja kans bussikeikalla, kun on ollut joku mun asiakas, joka on ehdottomasti halunnut minut, joo, just, okay, kuljettajaksi tai Kajonilta on pyydetty jokin spesiaali, joo, jos vaikka pitää osata ranskaa. Niin aivan, niin, sulla on ranskan kieli. Kyllä, kieli, niin, kyllä. Niin, niin sä oot käynyt ranskalaisessa koulussa? Joo, kyllä. Joo, just, joo. Kyllä. Joo. Niin on noita bussikeikkoja sitten ollut, myöskin päivän keikkoja, parin päivän keikkoja. Joo. Ne on ihan hauskaa vaihtelua, että en mä niihin ehdoin tahdoin itseäni tunge, koska se on taas pois tästä, mutta niin, tuota, niin, aivan, välillä vaihtelu virkistää. Kyllä, joo. Joo, onko se tota, niin, että ne on niinku B-kortilla ajattavia vai vaatimuksia? Ne on D1-sii. D1-sii, joo, okei. Okay. Joo. En mä niitä 8-paikkaisia tai 8 matkustajan ajoneuvoja tässä yhteydessä ajanut. Ne olisi tullut noin 16-paikkaisia. Joo, just. Sprinttereitä. Kyllä, joo. No, no tota, yrittäjyydestä puhutaan paljon Suomessa ja tota, kannustetaan ihmisiä yrittäjyyteen. Sä oot itse lähtenyt sille, joo, tielle. Onko tämä muuten nyt ensimmäinen kerta, kun sä oot yrittäjä? Tämä on täysin ensimmäinen kerta. Ja sä oot ehtinyt nyt olla pian no, kohta niin kuin, vuoden verran. Kyllä. Niin, mikä se fiilis nyt ekasta vuodesta on niin kuin yrittäjänä? Kaikesta huolimatta hengissä, mutta on paljon asioita, mitä tulee puskista, mitä ei ole tiennyt, mitä täytyy tehdä. Että tota, hirvittävän ratkaiseva asia on, että on asianmukainen kirjanpitäjä. Joo. Ja tietysti Kajonilta saa tukea ja apua kaikkeen, mihinkin ne tarvii. Ja itse taas aikaisemmassa työssäkin niin paljon tehnyt yrittäjien kanssa töitä. Että niin yrittäjiä ystävinä ja tuttavina on paljon. Et hirveän kiitos vaan kaikille, joilta tukea on saanut tässä alkutaipaleella. Niin on ainakin olen onnistunut välttämään pahimmat sudenkuopat. Niin, just näin, joo, että on saanut niinku, tavallaan rahanarvoisia vinkkejä. Kyllä, että, kyllä, joo, kyllä, joo, kyllä, kyllä. Ja se kun ei ole ollut yrittäjänä aikaisemmin, niin on asioita, joita ei tiedä. Se on niin. ihan selvä. Mutta ei pahoja miinoja vielä. Ylläreitä tulee aina silloin tällöin. Joo, kyllä. Ja verotkin on maksettu. Niin kyllä, joo, sehän on se, mistä on tullut paljon niin taksiliikettä ja mitä liittyen. Niin joo, että, kyllä, että, kyllä. Miten ne verot hoidetaan, mutta kyllä ne vaan kannattaa hoitaa nyt vaan asiallisesti. Että ehdottomasti. Että, se on niin tärkeä joo. yhteiskunnan kannalta, mutta tietysti oman toiminnan kannalta. Että joo, niin kuin, joo. On niin kuin verottajan rahaa ja sitten on oma rahaa. Just näin. Ja se on, kun kaikki ajetaan mittarilla. Niin, on se sitten sopimus ajotaan mittareja, ja nyt kaikki tuonne tallentuu. Niin, aivan, niin se menee sieltä kassakoneen kautta. Just niin näin. Timo Koskinen taksiliiton toimitusjohtaja sanoi, että pitää olla se kassakone. No okei, applikaation kautta ajaessa, niin se on se kassakone, se applikaatio, koska ne on siellä. Kyllä. Ja Kajonilla myöskin mahdollisuus seurata näitä autoja, että jos ystetään toisesta, jollain on aika paljon ajoa, mutta ei euroja, niin se äkkiä siitä jää kiinni. Että niin, aivan just näin. Ei tulisi mielenkään. Muutamat asiakkaat on kysynyt, että voiko maksaa ilman kuittia. Mä sanoin, että voi, mutta kyllä se kuitti tuolta tulee joka tapauksessa. Että, niin, aivan. Se on huono tie lähteä, lähteä pimeänä ajamaan. Että, tota, se ei ainakaan sovi minun ajatusmaailmaan millään tavalla. Joo, ja mä luulen, että onneksi suurin osa on niin, että ne on kumminkin niinku vähemmistössä ne, jotka sitten tekee sitä, ja ne kyllä tullaan kitkemään pois. Joo, en usko, että minkäänlaista ongelmaa on autoissa, jotka on jonkin tunnetun välityskeskuksen niin. alla. Mutta sitten nämä täysin itsenäiset toimijat, niin onhan se aika helppo tehdä asioita toisin kuin miten niitä pitäisi tehdä. Niin, kiusaus saattaa olla suuri. Kyllä. Just tällä kertaa se maksupäät ei toiminutkaan. Niin, aivan. Joo. Ja sitten vaan käteisenä ja on vaan fiktiva. Kyllä, joo, just näin. No sitten vielä, hei, nyt ihan loppuun, niin sano nyt vielä semmoiset niin kuin 3 omaa mielipidettä, että miksi kannattaa lähteä taksialalle jonkun uuden yrittäjän? Ainakin se tekemisen vapaus on yksi aika oleellinen asia. Tässä voi täysin itse määrittää työpäivänsä, milloin ne tekee. Tai toki asiakkaathan sen määrittää, mutta se yrittäjän vapaus, että ei ole 6-6, vaan voin lähteä aamulla 4 tai olla lähtemättä. Ihan se on se oleellisin.
Ja tässä on mahdollisuus ihan kohtuulliseen elintasoon. Toki tuntipalkkaa ei välttämättä kannata laskea, koska tunteja tulee. Ja kolmantena, niin tosi kivat kollegat. Joo. Et se on itse asiassa ollut tosi suuri rikkaus ja siihen, miten minutkin ikään kuin uutena tekijänä otettiin ryhmään vastaan. Et meillä on ihan huippuyrittäjä ja työntekijäkollegat, joiden kanssa ollaan todella paljon tekemisissä niin työssä kuin vapaa-ajalla. Että siitä on ollut tosi ilahtunut. Joo. No tähän on hyvä päättää. Kyllä. Kiitos Jonne, oli mukava. Kiitoksia. Että olit mukana Kaara TV:ssä. Kiitos.